nyt. Hyvän tuulen tervehdys Martin Hallilta ja täällä pelattiin miesten ykkösdivaria Hypo vastaan Tapila Honka ja tänään voitto Honkalle lukemi 60-96, onneksi olkoon voitosta vierasjoukkueelle. Täällä on paikalla pelaajista niin paljon kuin Topi Halme, joukkueen kapteeni Hongasta ja sitten joukkueen taitaa olla nuorin pelaaja Janne Ketola, eikö vaan? Joo. Yes. Ja sitten coachit tietenkin Mestolla kanssa. Mut hei, aloitetaan pelaajista ekana. Ekana otetaan vierasjoukkueen Topi Halme. Miten Topi summaisit tämän matchin tänään? No, musta me pelattiin ihan kiva linnalla tänään. Ehkä jossain määrin jopa kauden parasta peliä meiltä siinä mielessä, että oltiin vastustajan hyökkääminen ottaa aika vaikeaksi. Tekin nämä melkein puolet pisteistä ja vikaserässä, että ennen sitä puolustettiin ja hyvin hyökkäyksessä. No, päästiin lähisillä puolustuksen aiheuttamalla kaauksella. Se kantoi myös sit hyökkäykseen, että hyökkäyksessä varmasti on vielä jossain määrin tekemistäkin. No, on myös puolustuksessa, mutta hyökkäyksessä. Vaikka nyt melkein 100 pistettä tehtiin, mutta siis hyvät fiilikset ja pelistä. Joo, kyllä. Oli hieno katsoa tuolta katsomosta. 31 korinjohtavaa syöttöä, että se kertoo siitä, että joukkueena on pelattu ja pallo liikkui kyllä upealla sykkeellä siellä pelaajat toiset sisään ulos pelejä ja sitten jos niin aika pientä peliä kanssa siellä korjaalla. Sitten harva joukkue tässä divarissa, ainakaan mä en ole nähnyt tuollaista syöttöpeliä. Hienosti pelasitte kyllä. Onko jotain pelikaveriakin, että haluat erityisesti nostaa onnistujana tänään esille? No Heikki Lamberi on ainakin ollut erittäin hyvä peleissä, missä on pelannut tänäänkin. Tai sanotaan, että eniten haluaisi tuoda palloa ylös sitä vastaan. Että teki siinä hyvää työtä musta, niin kuin muissakin peleissä. Ja sitten muuten musta varmaan kaikki on tänään aika hyviä, että oli hyvä esitys. Kyllä vaan, kaikki pääsi pisteille ja aika tasaisittikin sitä pinnoja siellä tehtiin. Onko kysymyksiä? Se oli niin kuin 10 pisteiden tekijä teillä, että kaikki muut teki sitä ja ne silti ehti 13 pinnaa sullekin tulee. Että niin kuin sanoit, niin laajuutta on. Joo, se on kun pääsee avoimella kentällä pelaamaan, niin siinä nyt pisteet yleensä jakautuu aika tasaisesti. Alright, kiitos Topille. Sitten jatketaan Hypo Janne Ketolaan. Mitä Janne mietteitä sulla tuoreelta pelin jälkeen? Ihan ok peli, mutta vastustaja vähän kovempi oli ja juoksi vähän paremmin ehkä kenttään ja bolssi kyllä kovaa ja silleen, mutta ihan ok peli. Sä pelasit tänään isot minuutit, 21 minuuttia. Miltä se tuntuu miesten 1B:tä pelata? On tää aika paljon kovempaa kuin junnuissa, että kyllä on aika kovaa. Joo, ja tietysti tänään puhtaalla pelillä oleva vastustaja, niin varmasti vähän kovempaa kuin moni muu joukkue. Onko teidän joukkueesta Hyposta jonkun, ketä haluat tänään nostaa esille? No Toni pelasi aika hyvin, että kyllä sä ainakin sait yhtyä koreen ja kyllä muutenkin oli hyvä siellä. Joo, Toni tänään 19 pinnaa ja 8 riparia. Hyvää peliä, tietysti kapteenin lailla siellä näyttää mallia koko porukalla. Onko Jannelle kysymyksiä? Jos ei, niin eiköhän päästä pelaamaan sitten loppuverkkaan. Kiitos. Okei, sitten me jatketaan coachien kanssa ja Hongan valmentaja Aapo Heinonen. Mitäs Aapo mietteitä sulla pelistä? No, Topi sen tossa aika hyvin jo summaski. Onnistuttiin puolustuksessa tänään varsin hyvin, varsinkin 3 ensimmäistä minuutista ja sitä kautta päästiin juoksemaan kenttää ja tekee aika helppoja koreja siitä, että jos meidän heittoprosentteja katsoo, niin kakkosta prosentti on varsin korkea, mutta mikään muu sitten ei vielä tässä vaiheessa olekaan. Joo, ja tietysti niistä kakkosista varmaan niin kuin 90% tuli korjaalta. Kyllä. Niin se oli aika selkeä teidän niin kuin tapa pelata siinä, mutta niin kuin äskenkin kehuin, niin oli oikeasti makea katsoa teidän pelaamista. Minkälaisilla tavoitteilla tähän kauteen olette lähteneet? No, kauteen on lähdetty oikeastaan aika samanlaisilla tavoitteilla kuin viime kaudella. Ensimmäinen lähtökohta on kehittää näitä nuoria pelaajia. Tässä ryhmässä oikeastaan kaikki alle 25-vuotiaat, niin Topi Halme tuossa vieressäkin vielä lasketaan nuoreksi pelaajaksi. Tavoite on, että he pystyvät
pystyy ottamaan askeleet eteenpäin ja se on se ensimmäinen tavoite ja kaikista isoin. Toinen on ehkä sitten niin kuin tavoitella tämän sarjan voittoa ja sitä kautta mahdollista oma sarjan nousu, jossa sitten on ajankohtainen kevään. Jes, ei muuta kuin isosti tsemppiä. Ketä teillä on seuraavaksi vastassa? Sitä tässä just pohdiskeltiin, että nyt en ole ihan varma. No, mutta se selviää päivä kerralla. Tämä on hyvä tahti mennä sillä eteen. Mä valmistin sulla sitä. All right, onko Aapolle kysymyksiä? Jos ei, niin sitten me siirrytään Hypon Pesin Maksuun. Niin mitä Pesin miettii, että sulla mielessä pelistä? No, ensiksi tuo on uskomaton hyvä joukku ihan oikeasti. Ehkä enemmän olisi pitänyt olla sitä 1A kuin se 1B. Mutta meillä ei edelleen haita. Meillä oli sitä, että me kasvataan noita junnut, nimenomaan noita nuoret kuin Janne, Elmeri, Saurus, Leivi, Neste. Pelistä, mitä sanon? Bench points 36 onkalle. Hyökkäyslevy pallo 21 ja assistia 31, eli se kerro kaikki, ketä vastaan me pelattiin. Eli nostan hattu ihan oikeasti. Mä ensiksi hyvä valmennusta ja se on hieno katto. Pitkästä aikaa Hyposen ei ole käynyt semmoinen miesten joukko, mikä pelasi nopeeta, pallo liikkuu. Niillä oli 3-4 syötä, mikä mä tykkään aika paljon pelata siitä hyökkässä, mutta niillä oli se 3-4 ja niin nopea, että ainakin löytyy pelaa. Meille, mitä sanon, mennään päivä kerrallaan ja seuraava viikko ja näin. Ainakin haluan mainita siitä, että meillä oli hyvä esimerkiksi Janne, että ne 0-2, mitkä oli toivo, että ne oli enemmän tässä meillä ryhmässä, että kuka ei saa mitään ilmaiseksi. Kaikki pitää ansioitu siitä ja Janne oli ansioitu ihan oikeasti joka päivä treenissä ja joka pelissä yritä kovaa. Ja sen takia valmentajat palkita siitä. Olisi toivonut, että on enemmän hypokasvataja, mutta näin elämä on. Ja kaveri näytti, kaveri haluaa ja totta kai me palkita siitä. Okei, tavoite meillä oli ainakin, että pelataan joka viikko hyvää peliä ja tehtäisiin hyvä asia. Päivä kerralla sanotaan näin. Jos playoffi tulee, jos ei, ainakin tavoite on säilytään tässä ykkönen B-divarissa. Katsotaan. Mitä näyttää? Ainakin joka pelaaja huutaa elämä on ihana ja mennään eteenpäin, se on se pakko. Joo, katsoo noita heittoprosentteja, ellei tänään oikein kolmoset hypolla ykona. Siellä kuitenkin yrityksessä oli 24, josta 3 sisään, että peli siis, olisi voinut olla tasaisempi, jos olisi niinku ollut oli heittopäivä tänään. Oli liikaa, mutta suurin osa noista heitosta tuli, kun Honka näytti ihan kovan puolustuksella. Ja sitten kun iske panikin sitä 5-6-7 sekuntia jäljellä, sitten me editaan. Pelkä syötä tuommoinen heitto ja joku oli, no mä oon nähnyt elämässä meille, on no looking pass, but no looking shot ei ikinä. Ja me tehtiin tänään just tätä, emme nähdä kori heitto, panikki ja näin, joskus coast to coast ja sitten joku kolki ja näin, mutta nuori joukko ja on paljon tekemässä meille vielä. Mutta 3 voittoa kuitenkin takana. On joo, ja me ei ole mitään negatiivinen, päinvastoin nostan hattu joka jätkille tuolla, mä oon iloinen, että valmentan Janen kanssa. Taas porukka, toki ensi viikolla, toki mä, jos haluat kysyä kuka on, mä vastasin, ketä vastaan? Se on Kaaris. Kyllä mä tiedän, mä olin katsonut enemmän, kun se on Kaarina, sitten on, jos mä muistan, puhuu, eli näillä joukkueilla me yritetään pelataan kovia pelejä, ja toki Honka ja muut, Rahola me esimerkiksi pelattiin, mikä joku 3,5 jakso fantastinen, mutta sitten se meni, mitä se meni. Mutta ainakin tänään kannattaa sanoa, että meillä oli vähän pelaaja siksi, kun aika paljon on sairastuneet kipeämään. Meille toinen takamies, Baskin greppi puuttuu, se on antibiootikakuurissa, Lele puuttuu, Emil on polvi, Miro ja näitä, mutta mennään eteenpäin. No niin, isänpäivänä jatkuu sitten vieraspelillä, Kaarina urassa. Joo, katsotaan sitä, kuinka ne jätkät muistaa lahjoita mulle se isänpäivä. Mä tarvitsen se voittaa. Tällainen se on oma tavoite. Hyvä. Onko kysymyksiä Vesimille? Jos ei, niin kiitetään. Ei muuta kuin kivaa sunnuntai-iltapäivää. Kiitos.